Oho. On mukana. Moi. Moi. Ai Jeesus. Tää on aika hyvä musta. Rane ja kumma. Joo, mä pidän siitä. Mulla on kiharaa. Onks tää Jeesus tukka vai tee? Se on siinä, missä oli... Noniin, äsken sellanen nahkajutut ja nyt se vetää tän päälle. Onko tässä vetää minkäänlaista järkeä? Kaiken sä haluat itse. Kaiken se vaan laittaa päälle. Mä oon kokeilen, että kaikki mahdollisuus. Saatko sen niinku? Tää on nyt. Tää on vähän tiukka mulle. Toivottavasti menee kristallilla. Mitäs tähänkin nyt sitten on näitä puolella? Kiitos. Tarvitsä niinku assarit? Kyllä se olis mukavaa.